Toi kieli ei tarvitse kauhean. Tässä sun vielä se poistaa. Video. Voi vittu. Niin, se ei ole. Mä en syödä. Tanja. Se ei oo tukaa, niin mennään kysyä. No ei se kyllä mikään pekaanikaan oo. No, se ei oo pekaani, mut se on... Ei vasta se ei tukaa, niin... Sano ei ole. En mä tiedä, siellä on siellä joku tukaani. Tukaani ei. Etsitään jostain Googlesta vaikka, niin se ei oo mitään tukaani. Tukaani. Katsotaan vaikka. Katsotaan. Se on jotain 4-5 miestä kaikkoa. Katsotaan huomenna Google koulussa. Ei meillä ole huomenna koulussa Google. Ja sen pääsee tietokoneen luokkaan. Kato vittu, hyvä se on tukaani, eikä mikään sekaan. Tukaani ei oo sana. Mä en ei oo sana, se on eläin. Samasta on sana. Kaikki mitä puhutaan on sanottu. Mä kysyn jotain. Okei. Nyt takana. Onko siinä pöydän takana? Ei. Roskia. Mä menen kysyä kohti oikein. Mä voin todistaa sulle, että se ei ole mikään tukaani. Tukaani. Oikeesti, vai mitä tarkoittaa? Nyt tänne istusti. Tässä vaiheessa on kuullut, että voi syödä. Kysytään vaikka joltain, että joku tulee tähän. Mä ajattelin joskus, kun heitä tulee. Mä vitin jotain, moi, mikä on tukaani? Jussi, sä ai siellä on semmoinen tapu. Näin nyt tässä kasvaa.